silloin mulla tuli se olo, että ei helvetti, että en mä tiedä, voiko tää jatkua. Kaikki lähtee vuodesta 2004. Me tavattiin Rekon kanssa meidän yhteisen kaverin syntymäpäiville. Aika nopeasti meidän keskustelut kääntyi musiikkiin ja siihen, että kumpikin dikkaa musiikista ja kumpaakin kiinnostaa musiikin tekeminen. Sä olit opiskellut äänitystekniikkaa, äänittämistä. Mellunmäessä oli studio, kummallakin oli rumpusetti, mikitettiin ne. No eihän sitä biisiä tullut tietenkään, mutta siis siitä tuli jotain ja sitten siitä syttyi sellainen idea, että hei hitsi, tää oli hauskaa. Tätä olisi kiva tehdä enemmän. Kollektiivi Jurmo on bändi, joka tekee elektronista musaa duo-pohjalta. Monet meidän biiseistä kuuluu luultavasti johonkin teknon alagenreen. Mutta me ei haluta lukkiutua yhteen tyyliin, vaan tehdään sillä ajatuksella tätä, että musa on musaa ja tehdään sitä mitä tulee. Heti alkumetreistä me haluttiin vahvasti visuaalisuus mukaan meidän toimintaa. 2005 kesällä mentiin Berliiniin U2 keikalle ja siinä samalla meillä oli ajatuksena, että me kuvataan siellä musiikkivideo sille biisille. No se oli ainakin alussa meille hyvin iso merkittävä eteenpäin vievä voima, että käytiin aika monta kertaa Berliinissä yhdessä ja käytiin keikoilla ja kuunneltiin musiikkia siellä ja mutta sitten 2007 menin vaihto-oppilaaksi Norjaan ja mä olin just ottanut opintolainaa ja ostanut ton Pro Tools M-Box 2. Mulla oli MIDI-kiipari mukana ja mulla oli aikaa Norjassa. Mä en tuntenut ketään, mulla oli vapaata ihan hirveästi. Sitten opettelin tekemään melodioita ja sitä kautta opettelin sitä musiikin tekemistä ja pikkuhiljaa biisistä alkoi tulee enemmän oikeita biisin kaltaisia ja tulin takas Suomeen. Meillä alkoi olla biisejä sille enemmänkin. Me oltiin valmiita sen jälkeen ensimmäiselle julkaisulle. Julkaisussa oli 3 biisiä ja mentiin Mataran Peten studiolle Konalaan masteroimaan ne. Ja itse asiassa sen julkaistiin MySpace-alustalla. Joo, ja ehkä ne on siellä vieläkin. Meillä rupesi mietityttää ajatus, että hetkinen, näitä olisi kiva soittaa livenä. Mutta miten me tehdään se? Pro Tools oli silloin meidän ympäristö, missä me tehtiin musiikkia ja Pro Tools ei ihan taivu livesoittoon kovinkaan hyvin. Mutta jostain saatiin vihiä perillinäisestä ohjelmistofirmasta, mikä tekee sen nimistä ohjelmaa kuin Ableton Live. Ja sehän muutti meidän pelin. Ableton muutti meidän työtapaa. Biisistä alkoi tulla enemmän ja enemmän semmoista livesoiton mahdollistavaa musiikkia. Ja meidän eka live-keikka olikin sun 40 vuonna 2012. Mut sitten me todettiin, että eihän tää näytä miltään ilman, että joku tekee visuaalit taustalle. Ja sitten siitä päästiinkin, että meillä on kollektiivin 3. jäsen, eli Mikko. Mikkohan on visuaalinen visionääri, jolle mikään ei ole mahdotonta. Mitä isompi haaste, sitä enemmän Mikko syttyy. Meille tuli mahdollisuus päästä soittamaan livenä mun nuoruuden tuttavan radio-ohjelmaan Lahdessa. Janne Jukala oli ohjelma Limuradiossa, joka oli siis nettiradio ja sitä kautta me tehtiin nettistriimaus myöskin. 2015 vuonna YouTube-striimit oli vielä kohtalaisen uusi juttu. Ja se oli meille erittäin mielenkiintoinen uusi mahdollisuus päästä meidän musiikkia soittamaan livenä. Meillä on ollut käytössä meidän ekasta keikasta alkaen Mikon custom-valot ja hän on itse rakentanut niitä. Hän rakenti semmoset acid popsicles, LED-valoputket, joista niinku tehtiin semmonen häkin kaltainen valoambienssi meille keikoille.
Yksi isoimmista asioista tässä musiikkiuralla, mitä on tapahtunut, niin no tietysti ensinnäkin, että saatiin vinylijulkaisu ja sitten, että saatiin radiosoittoon meidän biisi. Meidän label Meltdown DJs sai kansainväliseen jakeluun kyseisen vinylin. Ja samana kesänä käytiin yhdessä Jyrkin, meidän label-bossin kanssa Hardbox-levykaupassa Berliinissä. Oli uskomaton fiilis nähdä meidän oma vinska siellä hyllyssä. Meidän uran kannalta Jyrki on yksi meidän merkittävimmistä taustavaikuttajista ja henkilöistä. Jyrkiltä me ollaan saatu todella paljon ideoita ja vinkkejä, miten me saadaan demovaiheessa ollaista biisistä valmis julkaisu. – 20 vuotta on pitkä aika ihmisen elämässä ja siinä aikana tapahtuu monenlaisia asioita. Paljon hyviä asioita, mutta monesti myös ikävämpiä asioita mahtuu siihen mukaan. Meillä on ollut muutama hetki, milloin välillä miettiä, että jatkuukohan tää, ja ehkä vaikein oli se 2019 vuonna, kun mun tytär kuoli. Mun tytär Selma. Silloin mulla tuli se olo, että ei helvetti, että en mä tiedä, voiko tää jatkua. Se oli niin iso asia ja se rikko niin isolla volyymilla mun sisällä asioita. Ja Jurmo oli vähän aikaa silleen, kun tuli korona myös samaan hetkeen, että sitten ei voitu nähdä eikä ole pystytty tekemään musaa. Mulla tuli Onega. Se on mun sivuprojekti, johon mä purin surua. Se oli mun suruprojekti. Alter Ego. Musta se oli aika rankkaakin musiikkia ja sitten mä joka viikko tein uusia biisejä Onegalle. Yksi niistä on julkaistu ja se on tavallaan niinku tähän hetkeen riittävä sille. Ja nyt on niinku Jurmo on jatkunut siitä eteenpäin. Mä muistan marraskuu 2019. Mä olin silloin Laosissa työmatkalla. Se päivä mulla ei netti toiminut puhelimessa. Olin niinku täysin ulkona kaikista viesteistä. Tein vaan töitä sen päivän. Tuli illalla hotellille ja wifi-verkko lähti toimimaan. Ja mä näin viestin, mikä oli tullut Rekolta. Mulla tuli semmonen olo, että nyt loppuu happi. Vaikka mulle ei ollut käynyt mitään, mutta mun veljelle eri äidistä oli käynyt pahin, mitä ihmisillä käy. Mutta siitäkin on selvitty. On. Ekat työt, kun Selma kuoli, mä en nukkunut, mutta mä öisin. Mä kuulin täydellisiä biisejä, niin upeita melodioita ja se mikä erikoisin, mä pystyin miksaamaan niitä. Mä kuulin vaan pelkät basson tai rummut ja se oli mulle sellainen hetki, että kyllä niinku jotain niinku mä haluan tehdä jotain musiikillisesti. Vaikka se on tosi vaikeeta päästä kiinni siihen, mutta tajusin, että kyllä mun sisällä on jotain, mitä haluan antaa vielä